kun menin siihen kassalle ja se näki sitten, kun menin sen pyssyyn sieltä taskusta, se myyjä, ja sitten se paukautti sillä vatsalla sen kassakoneen kiinni. Asuin silloin tosiaan tuolla Jokelassa siinä Hyvinkään Järvenpään välissä. Olin töissä, tai just saanut lopputilin semmoisesta aika semmoista pahamaineisesta kapakasta siinä Hyvinkäältä keskustassa. Ja mulla oli jäänyt siitä siihen aikaan, sai semmoisia erinäisiä aseistuksia ja kaiken maailman juttuja, niin jos kävi semmoista asiakasryhmää, että piti vähän varautua, ja mulla oli sitten semmoinen tyrmäyskaasu, ei siis mikään pippurisomute, vaan semmoinen tyrmäyskaasu siinä hommattu mulle, ja oli sitten luvat ja kaikki siihen sitten olemassa. Ja mä sitten kun sain lopputilin siitä erinäisten juttujen vuoksi, niin enää mä palauttanut sitä koskaan. Mä sanoin, että se hävisi, se pistooli. Ja sitten me oltiin kaverin kanssa siinä Jokelassa, mun kotona siinä vääntämässä jotakin sapuskaa, ja aika lailla oltiin sitten vedetty siinä kaiken maailman nappeja naamariin ja viinaa konttoon jalkaan suurin piirtein, ja tuli semmoinen kuningasidea sitten, että kun siinä oli lähellä semmoinen siva pikkuinen kauppa, ja ajattelin jotain, että jos kävisi siellä sitten ryöstämässä sen. Kaveri sanoi, että ei hän lähde tuommoiseen mukaan, että se on tosi huono idea, että ei sitä jää kiinni. Ja se oli siis siinä kilometrin päässä, missä mä asuin itse. Mä sanoin, että mennään nyt vaan käymään, että ei siinä mitään, että ei sun tarvitse sinne kauppaan tulla. Ja mentiin sitten siihen kaupalle, ja kaveri jäi ulos odottamaan. Mä otin vaan sen nahkatakin sitten siinä vähän niin kuin naamioitumiskeinoksi sitten fiksuna tyyppinä, ja meni kauppaan, ja otinko mä yhden oluen sitä hyllystä, ja siellä ei ollut muita asiakkaita silloin. Ja jotenkin semmoisena niin kuin kaikista typerimpänä tekona, mitä omasta elämästä muistan, kun menin siihen kassalle ja se näki sitten, kun menin sen pyssyyn sieltä taskusta, se myyjä, ja sitten se paukautti sillä vatsalla sen kassakoneen kiinni, niin mä onneton lähdin ammuskelemaan tai suihkuttelemaan sitä kaasua pitkin poikin, että siinä sai vähän myyjä osumaan ja vähän itsekin sitten, ja sekin huusin aivan kauheasti, ja sitten mulla alkoi itsekin, että mitä hemmettiä tässä tapahtuu, että eihän näin pitänyt käydä, ja mulla kuitenkin oli jäänyt sormet sinne väliin, sinne kassakoneen väliin, niin mä otin sitä sen verran, kun mä sitten pystyin rahaa, jota juoksin sitä ulos. Ja sitten kaveri odotti siinä kaupan kulman takana, ja mä sanoin, että ei mitään, että kaikki meni ihan okosti, vaikka en nyt ihan mennytkään. Ja siinä naama punotti sitä kaasusta, ja ihan tunnottomaksi meni toinen puoli. Sitten mentiin meille sitä, ihan kuin mitään oikeastaan ei olisi tapahtunutkaan. En mä osannut siellä ajatella, että se oli jotenkin niin iso ja vakava rikos kuitenkin, mitä se sitten oikeasti oli. Mulla siis ei ollut mitään semmoista rikostausta, mistä mä olisin jäänyt vielä kiinni. Siinä vaiheessa se oli ihan ensimmäinen. Mentiin tosiaan meille siitä sitten ja tehtiin jotakin makaronilaatikkoa siinä sitten, lämmiteltiin, ja ajateltiin, että lähdetään sitä Hyvinkäälle sitten ryyppäämään näitä rahoja. Ja mulla ei ollut harmaita aavistustakaan, että se oli tiesulut, siis joka ikiselle tielle pistetty sen Jokelan ja niin kuin Järvenpään Hyvinkään väylille. Ei mitään, mä siis oikeasti en tajunnut, että siis kuinka niin kuin älyttömän iso jupakka ja metakka tuommoista voi syntyä. Siis sehän oli kuitenkin aseellinen ryöstö. Niin kuin myöhemmin vasta sitten sen oikein selvinpäin alkoi ymmärtämään, niin me mentiin junalla siitä sitten Hyvinkäälle, ja tuhlattiin siellä rahoja, ja sitten meni päivä 2 ja joku sanoi, että sulla jossakin lehdessä on niin kuin sun tuntomerkkejä annettu, ja no ei mulle tullut mitään lehtiä. Mä kävin siinä Jokelan taksiasemalta kysymässä sitten kaikki paikallislehdet selattavaksi, ja siellä oli sitten se, oliko 2 lehdessä, ainakin yhdessä oli sillä, että ja mua harmitti, kun se oli 10 senttiä liian lyhkäiseksi pistetty tuntomerkit, muuten täsmäs sitten, ja
No ei siinä mitään, alkoi vähän jo jännittämään sitten, kuinka tässä käy ja meni joku, olisiko mennyt 3 päivää, siinä oli joku toinen pidätetty jo ennen, ennen mua sitten ja se oli päästetty pois ja sitten joku 3 päivän päästä ne tuli semmoinen pariskunta oven taakse, mitkä sitten näytti poliisi läppyskänsä ja siviilipoliiseja sitten ja että voidaanko tulla vähän peremmälle ja no eihän mä sitten alkanut siinä kohtaa niin kun enää selittelemään mitään, kun peli oli sillä tavalla pelattu ja oli kuitenkin tunnistettaisiin joka tapauksessa, mitä on tapahtunut ja ei siinä mitään, ne pisti mut sitten rautoihin ja se tuli toinen partio sitten, mikä jäi tutkimaan kämppää ja pengastamaan sieltä kaikki paikat. Mua vietiin sitten Keravalle muutamaksi päiväksi sinne pidätykseen ja mikä oli ihan omanlaistansa aikaa sitten toki sekin. Se oli huvittavaa siellä putkassa tai siellä pidätyssellissä, kun ne antoi semmoisen 0,5 metrin kasa mulle alipilehtiä ja sitten ne kuitenkaan ei laittanut valoa sitten siihen. Sieltä oli palannut lamppu sieltä sellin katosta, ne ei pistäneet sitä. Tuli vähän huono lukea sitten, mutta ei mitään, katteli siellä ikkunasta sitten Keravan toria siinä, kun ei muutakaan tekemistä ollut. Ja menikö siinä 3 päivää sitten, niin ne päästi sitten pois. Ja sitten oikeastaan vasta niin kuin sen jälkeen, kun olin jutellut niiden poliisien kanssa ja siinä on toki kuulustelu ja muuta, niin sitten mä niin kuin tajusin, kuinka ihan älyttömän isosta ja törkeästä asiasta niin kuin oli kyse, että mä en tule selviämään tästä ilman linnatuomiota, että se on ihan täys mahdottomuus. Ja mua alkoi kaduttamaan se, mitä siellä kaupassa tapahtui, koska siellä oli myyjältä lähtenyt vähän nahat naamasta. Mä hänelle pistin itse asiassa jonkun anteeksipyyntökirjeenkin sitten paljon myöhemmin siitä. Mua jäi se vaivamaan niin paljon, koska mä en ole kuitenkaan koskaan halunnut aiheuttaa kellekään mitään pahaa. Se oli niin typerää pillerihumalassa, siis semmoista niin kuin päätöntä touhua, mitä ei niin kuin, siis vaikka mä oon tehnyt paljon hölmöyksiä niin kuin sen jälkeenkin ja vähän sitä ennenkin, se on ainoa semmoinen, missä on niin kuin semmoista fyysistä vahinkoa sattunut toiselle ihmiselle ja se on ottanut mulle tosi koville. Ja se on semmoinen asia, mitä mä kyllä kaadun tosi paljon. Kyllä mä niistä asioista on ylipäässyt, mutta se, eikä ne vaivaa sillä enää, mutta se, niin kuin, se oli niin typerää niin kuin mitä mä tein. No siitähän meni sitten aikaa varmaan 1,5 ja mä olin aivan varma, että nyt tulee sitten Kivitaloon lähtö tästä jonnekin suuntaan ja sitten mulla ei ollut mitään kuitenkaan pohjaa sitten, eikä aikaisempia rikoksia, koko jotakin juoppoputka juttuja korkeintaan, niin se meni niin kuin kaikista pienimmällä, mitä pystyi saamaan, koska se oli mennyt sitten yrityksenä. Ne ei sillä pystynyt toteen näyttämään, että sä tuossa viety rahaa, vaikka sieltä kyllä vietiin, mutta sitä ei pystytty todistamaan, niin mä sain 2 vuotta ehdollista siitä. Ja se oli tosi pieni tuomio, kun mä olin varautunut siihen, että mä joudun linnaan lähtemään. Mutta ihminenhän on tyhmä kuin pässi, tai minä ainakin olin, ja mähän jatkoin sitä mun hölmöilyä toki sitten sen jälkeenkin. Jotenkin niin kun nykyään ymmärtää sen, että kuinka paljon niin kun päihteet ja muut niin kun tekee ihmisestä sillä lailla niin kun erilaisen ihmisen, mikä voi tehdä semmoisia asioita, mitä ei ikinä tulisi niin kun selvinpäin mieleen, tai mulla ei ainakaan tulisi. Mulla ei ole semmoista rikollista mieltä ollut koskaan niin kuin selvinpäin, että kyllä se on tullut sitten noiden, kun on jostakin aineesta ollut sekaisin, niin niiden myötä sitten. Kyllä se jäi niin kuin opettamaan tietyllä tavalla mieleen se asia, mutta semmoista se on. Elämässä tapahtuu kaikenmoista ja kaikista on vaan opittava ja elämä jatkuu.